päälle. Eli tänään katsotaan loppuun noin basic features ja sitten lähdetään toinen mun diasetti on nimeltään architecture. Eli nyt kun tässä ekassa ollaan vähän tutustuttu tuohon, millaisia ominaisuuksia hajautetulla järjestelmällä on, niin sitten lähdetään katselemaan niin kuin arkkitehtuurin näkökulmasta, että minkälaisia arkkitehtuureja siellä hajautetussa järjestelmissä on. Koitetaan tunnistaa niitä. Tuo diasetti on aika pitkä, niin katsotaan, jos me keksitään jotain vähän hands-onia sitten tuohon johonkin vaikka sinne loppupuolelle, niin noin. Pääsette sitten vähän tekemään myöskin ja saadaan vähän sitä työskentelyympäristöä sitten valmiiksi. Tosiaan niin kuin Lauri tuossa taisi todeta, niin tämä alku on vähän tämmöistä, että pitää opetella vähän uusia asioita ja sitten sen jälkeen niin voi alkaa sitten vähän tekemään. Otetaan Karina mukaan, huomenta Karin. Mutta tosiaan niin ysiltä on pakko saada kahvia, niin sitten käydään kahvilla ja pidetään taukoja sitten sopivassa välissä. Että tuommoinen on tämän päivän ohjelma sitten, missä minulla on tuolla on. Aavistuksen tässä ehkä kertaan sitten muistin virkistämiseksi, että muutaman dian, mitä me viimeksi katseltiin. Tämmöistähän me pohdittiin siellä, viime kerralla katseltiin tämmöistä ideaalista hajautettua järjestelmän mallia, mikä sitten, tähän on otettu vähän kaikki mukaan eli täällä on sitten tämmöisiä ominaisuusjoukkoja ehkä tai asioita, mitkä liittyy hajautettuihin järjestelmiin. Täällä on heterogeenisyys ja sitten on tämmöinen läpinäkyvyys ja avoimuus ja rinnakkaisuus ja on tietoturva-asiat, skaalautuvuus ja sitten tämmöinen vikasietoisuus. Ehkä tuo resilienssi voisi suomentaa. Ja viime kerralla me näitä sitten pohdittiin vähän jokaista. Eli näissä mun dioissa tulee sitten tässä niin kuin seuraavalla dialla niin siinä on nyt sitten toi heterogeenisuus ja avoin. Eli heterogeeninen tarkoittaa, että siellä on erilaisia verkkoja, tietokoneita, käyttöksiä, ohjelmointikieliä ja sovelluksia. Ja sitten tuo avoin järjestelmä oli sitä, että peksit ja dokumentit on julkisia, mikä johtaa sitten ikään kuin tämmöisiin standardirajapintoihin. Ja sitten standardirajapinnat, niin niiden taakse sitten yleensä kätkeytyy vielä tämmöinen fiksattu kommunikointimekanismi, millä ne rajapinnat sitten toimii. Nyt me puhuttiin vähän näistä tietoturva-asioista ja skaalauksesta. Ja tietoturvahan tässä on niin kuin noussut viime vuosina aika iso rooli ja hyvä niin, että kaikki asiat kohta, isotkin asiat, niin jollain lailla hoidetaan IT:n avulla kuitenkin, rahat on pankissa numeroina tilillä ja näin. No sitten skaalautuvuudesta todettiin, että on niin kuin kahden tyyppistä skaalautusta, vertikaalista ja horisontaalista ja näin, mutta ei mennä oikeastaan niinkään asioihin sen enempää. Tässä on sitten näistä vikasietisistä järjestelmistä ja rinnakkaisista järjestelmistä, että hajautettu järjestelmä on niin kuin luonnostaan rinnakkainen järjestelmä, jolloin sitten johonkin tiettyyn asiaan niin
joudutaan välillä tekemään synkronointia. Mulla taitaa jossain olla muistaakseni tällä kurssilla no semmoinen, niin kuin, se on itse asiassa käyttöjärjestelmistä, että jos ajattelette, että käyttöjärjestelmissä on useita prosesseja tai useita taskeja tai useita säikeitä ja meillä on kaksi säijettä A ja B ja sitten järjestelmä sitten vaihtelee niitä satunnaisesti, että kumpi on ajossa. Ja jos ajattelette, että teillä on vaikka muuttuja, minkä arvo on 5, ja se A-säie kasvattaa sitä muuttujaa yhdellä, eli kaiken järjen mukaan se muuttujan arvo sitten sen A-suorituksen jälkeen pitäisi olla 6. Ja sitten meillä on B-säie, mikä samaa muuttujaa käsittelee ja se vähentää sitä yhdellä. Ja sitten voisi miettiä, tai niin kuin perusoletuksena tietysti ohjelmistoissa on, että jos mulla on muuttuja, mä kasvatan sitä yhdellä ja sitten mä vähennän sitä yhdellä, niin se on sama arvo. Mutta näissä rinnakkaisissa tapauksissa, että se muuttujen arvo +1, -1, niin sitten riippuen siitä, että miten ne säikeet siellä suoritetaan, niin se voi ollakin se sama arvo, tai sitten voi olla että yhtä vähempi tai yhtä isompi. Semmoinen niin perusajatus noista hajautetuista järjestelmistä, että kun on luonteeltaan rinnakkaisia, niin sitten joissain asioissa pitää saada synkronointia aikaa ja siitä siinä on kysymys. No sitten meillä oli vielä tämmöisiä vikasietoisia järjestelmiä ja todettiin, että hajautetut järjestelmät voi vikaantua niin kuin, tavallaan vähän toisella tavalla kuin tämmöiset työasemajärjestelmät. Jotkut osat voi toimia, jotkut ei. Ja samaten niistä vikojen havainnoinnista, niin jotkut viat on sellaisia, että me voidaan havaita ne ulkoapäin, toiset on sellaisia, että ei. Tai sitten voi syntyä tämmöisiä ikään kuin itsenäisiä saarekkeita, mitkä jatkaa toimintaansa, mutta että muut ei pääse mihinkään. Tuommoisia asioita puhuttiin viime kerralla. Sitten me oikeastaan jäätiin tähän puoleen väliin suunnilleen näitä läpinäkyviä järjestelmiä. Eli täällä on tämä transparenttisuus, jossa oikeastaan vähän niitä luokittelua, että transparenttisuus on tämmöinen isompi asia. Siellä on access transparency, mikä tarkoittaa sitä, että paikalliset ja etäresurssit on, niitä käytetään identtisillä operaatioilla. Jos ajattelette vaikka tiedostojärjestelmä, että teillä on paikallinen levy ja sitten teillä on verkkolevy, niin se käyttö on niin kuin, samanlaista riippumatta siitä, että onko se kumpi se on. Et Linuxissa ja Linux-järjestelmissähän ne levyt mountataan sinne pääsääntöisesti sinne yhteen tiedostojärjestelmäpuuhun. Windowsissahan meillä on näitä levyasemia ja käytetään samalla lailla, mutta se levyasema sitten, mikä tulee verkosta, niin se on sitten ehkä toisen nimi. Eli se aksessi on niin kuin samanlaista molemmissa järjestelmissä. Jos miettii tuota locationia, niin siinä todetaan, että resurssit niihin päästään käsiksi ilman, että me tiedetään, missä ne on, niin sitten tuossa Windowsissa niin se levyasema on sinne mapattu, niin kyllä me siitä sitten havaitaan, että onko se etälevy vai ei. Sitten Linuxissa se ei ole ihan niin selvää. No sitten on toi rinnakkaisuus ja yhtäaikainen käyttö, toi konkurrenssi. Ja se tässä transparentti
asiassa tarkoittaa sitä, että useat prosessit voi operoida rinnakkain ja käyttää niitä jaettuja resursseja ilman, että siitä tulee niin kuin merkittävää haittaa. Mutta toki tuossa pitää muistaa, että jos meillä on jotain asioita, mitä vain yksi saa kerrallaan tehdä, niin sitten se pitää tavallaan suojata pätkästä. Sitten on tuosta replikoinnista, mikä tarkoittaa sitä, että me ikään kuin monistetaan niitä resursseja. Tietokanta voi olla replikoitu, jolloin siitä on useita instansseja olemassa. Ja tämä replikointi on tämmöinen teknologia, millä me voidaan kasvattaa luotettavuutta, suorituskykyä ja periaatteessa ilman, että se läpinäkyvyys liittyy siihen, ilman, että ne käyttäjät sitten tietää, että minkä replikan kanssa siinä ollaan tekemisissä. No sitten tuossa on tuo vikaantuminen, mikä tarkoittaa tässä läpinäkyvässä järjestelmässä sitä että jos siellä hardiksessa tai softakomponenteissa tapahtuu niin kuin vikaantumista, niin siitä huolimatta niin suuri osa käyttäjistä sovelluksista pystyy toimimaan edelleen siinä järjestelmässä. Sitten täällä on vielä toi suorituskyvyn läpinäkyvyys, mikä tarkoittaa sitä, että se järjestelmä voidaan uudelleen konfiguroida tarvittaessa. Ja sillä lailla voidaan kasvattaa sitä suorituskykyä. Ja sitten tuossa toi skaalaus, läpinäkyvyys tarkoittaa sitä, että järjestelmät ja sovellukset niin ne voi laajentua, jos se suorituskyky sitä vaatii, tai sitten jos se myöskin niin kuin kutistua ikään kuin ilman, että me muutetaan sitä rakennetta tai sovellusohjelmia. Skaalaus tarkoittaa niin kuin molempiin suuntiin. No sitten tuo mobility transparency tarkoittaa sitä, että resurssit ja klientit voi liikkua sen järjestelmän sisällä ilman, että se toiminta sitä häiriintyy. No, nyt on tuossa noita luokkia tästä läpinäkyvyydestä. Ja sitten viime kerralla me vähän pohdittiin näitä esimerkkejä täältä ja sitten me myöskin no niin, tätä me nyt itse asiassa ei katsottu, mutta pohdittiin niitä läpinäkyvyyden esimerkkejä. Musta, että käytiinkö me nyt näitä ihan kaikkea läpi. Tässä on jotain, me ei varmaan ihan kaikkia näitä käyty läpi, mutta tuossa on esimerkiksi tämmöinen verkkotransparenssi tarkoittaa, tässä on niin kuin uusi termi otettu yhteen, eli tämä verkkoläpinäkyvyys tarkoittaa, että siellä on sekä access että location läpinäkyvyydet. Tuossa on tuo sähköpostijärjestelmä, että lähettää viestiä paikalliseen tai siis niin kuin saman domeenin sisällä tai ulkoiseen osoitteeseen on sillä lailla läpinäkyvää. Ja ei tarvitse tietää, että missä se vastaanottaja on, kunhan on vain osoitetiedossa. Eli tuossa noita esimerkkejä näistä läpinäkyvyyksistä. Sitten taitaa olla viimeinen dia tässä missä vähän pohditaan sitä, että yritykset, ainakin niin kuin tietyt yritykset, niin
ne suosii näitä hajautettuja järjestelmiä, ei keskitettyjä järjestelyjä, koska se on tiettyjä etuja sitten asiakaspalvelussa ja sitten, niin kuin me jo viimeksi pohdittiin, niin jotkut asiat on hajautettuja luonnostaan. Ja tuossa on nyt sitten listattu noita tämmöisiä hyötyjä, eli tuo jaettavuus mahdollistaa järjestelmien käytön. Sitten on laajennettavuus, eli voidaan lisätä sitä järjestelmää ja laajentaa sitä. Sitten tuossa on paikallinen autonomia, eli voidaan hallinnoida niitä paikallisia resursseja, vaikka aika monesti tuo on sitten dataa. Ja sitten tuossa tietysti tulee noin suorituskyvyn parannus ja luotettavuuden ja saavutettavuuden parantuminen, mitkä on noita hyötyjä. Näitä me silloin viime kerralla myöskin pohdittiin vähän ryhmässä, että minkä takia sitten hajautetaan. Nämä on itse asiassa niitä vähän samoja asioita sieltä. Mutta tuossa näistä perusominaisuuksista hajautetuista järjestelmistä, tuleeko näistä nyt jotain kysyttävää, kommentoitavaa? Et nyt jollain lailla toivottavasti niin on vähän käsitystä siitä, että miksi me hajautetaan ja sit mitä ominaisuuksia hajautetuilla järjestelmillä on ja sitten vähän noista featureista tai ominaisuuksista vähän niin kuin syvällisempää informaatiota siitä, että miten niitä nyt sitten yleisesti luokitaan. Eli tuossa toi basic features, eli se on nyt saatu loppuun. Ja mitäs kello? No se on vasta 35, että varmaan jatketaan vähän tästä arkkitehtuurista, eli jos mä kurkkaan tuolta, mä voisin nyt, tuossa on basic feature, mä voisin sen laittaa nyt jakoon tuosta noin. Ja sitten tämä seuraava setti, niin kuin tuossa äsken totesin, niin tämä nyt keskittyy sitten enemmän tuohon hajautettujen järjestelmien arkkitehtuuriin. Eli tässä tämmöinen motivaatiokysymys, että millaisia erilaisia arkkitehtuureja hajautetuissa järjestelmissä yleisesti ottaen on. Ja tässä me nyt katsotaan niitä. Ja tuossa on oikeastaan sisältö, tämä oli vähän pidempi tämä. En tiedä, mennäänkö me tätä kokonaan tänään läpi, katsotaan nyt, miten tuo aika tuossa rientää. Mutta tässä on vähän ensin niin kuin määritelmiä. Ja sitten on niin kuin softan näkövinkkelistä tämmöistä arkkitehtuurimallia, koska sitten kun lähdetään rakentamaan niitä hajautettuja järjestelmiä, niin sittenhän meillä on niin kuin se softa siinä käsillä ja sille pitäisi jotain tehdä, niin oikeastaan on hyvä ymmärtää, että minkälaisia malleja ne softapaketit sitten tuottaa meille käyttöön. Sitten on hajautettujen järjestelmien arkkitehtuureja. Siellä on client-serveriä, peer-to-peeria, hybridia ja vähän muutakin. Ja sitten oikeastaan tuolla loppupuolella on tämmöisiä niin kuin periaatteellisia malleja, miten se interaktio siellä tapahtuu. Ja sitten samaten toi vikaantuminen ja sitten toi security tulee myöskin sieltä. Tuommoisella setillä
on tässä nyt sitten tarkoitus katsoa näitä arkkitehtuuriasioita. No, tuossa aluksi tietysti vaikka vähän määritelmää, että mikä se arkkitehtuurimalli on. Ja tässä nyt on muistaakseni sen meidän perusteoksen, sen Cole Lawrencein kirjan, kurkkaan, onko mulla tuolla viimeisessä diassa, siis tämän kirjan, tämän CDK:n määritelmiä tässä dioissa, että niillä mennään. Eli arkkitehtuuri määrittelee tavat, millä ne komponentit siinä järjestelmässä vuorovaikuttaa toistensa kanssa, ja myöskin sitten sen, että miten ne on niin kuin mapattu sinne verkkoihin, siihen alla olevaan verkkorakenteeseen. Eli tuossa nyt niin kuin miten ne vuorovaikuttaa, ja sitten se verkko on tuossa nyt se arkkitehtuurisen mallin määrittelyn näkövinkkelistä keskeisin. No sitten mikä tämmöisen arkkitehtuurimallinnuksen tai mallien tavoite on, niin sitten tietysti tavoite on se, että varmistutaan siitä, että rakenne täyttää nämä tämänhetkiset vaatimukset, mutta sitten myöskin niin kuin nämä tulevaisuuden vaateet, mitä nyt sitten osataan ennalta arvata, mitä ne nyt sitten voisi olla. Kaikkeenhan tietysti ei voi niin ennustaa, mutta tämmöiset niin kuin todennäköiset ehkä voisi sanoa. Ja mitkä täältä sitten nousee keskeisiksi asioiksi, niin täällä tietysti tulee tuo luotettavuus ja sitten ehkä ylläpidettävyys ja sitten tämmöinen adaptiivisuus, että voidaan mukauttaa sitä järjestelmää, ja sitten rahahan aina tyypillisesti ohjaa insinöörien työtä, niin sitten tämmöinen kustannustehokkuus ja sitten tietysti turvallisuus. Eli nuo on nyt noita tärkeitä asioita noista arkkitehtuurisesta mallista. Noin. Tuleeko näistä jotain tämä on vähän tämmöistä yksin puhelua tässä alussa kuitenkin. No, tässä on sitten vähän tuosta jatkosta, eli me ensin katsotaan arkkitehtuuria sen softa-kehityksen näkökulmasta. Eli minkälaisia softakomponentteja siellä on, miten ne vuorovaikuttaa, ja sitten miten ne on niin kuin organisoitu, mikä se rakennus. No sitten sen jälkeen niin me katsotaan erityyppisiä hajautettuja arkkitehtuureja vähän sieltä Harriksen näkökulmasta, että mihin ne softakomponentit sitten laitetaan niissä fyysisissä masinoissa. Ja sitten lopuksi katsotaan sitten interaktio, vikasietoisuutta ja turvallisuusmallia. Ja nuo viimeiset on nyt sitten näitä fundamental models, eli tuossa sisällysluettelossa oli myöskin nämä niin kuin periaatteelliset mallit. Siellä on muistaakseni myöskin vähän pohdintaa siitä, että miksi me tarvitaan tämmöisiä periaatteellisia malleja. No. Eli tuo ensimmäinen oli tuo softa-näkökulma, niin lähdetään siitä liikkeelle. Ja sinällään tämä hajautettujen softa-arkkitehtuuri, niin tämä ei oikeastaan periaatteessa tasolla eroa mistään muusta arkkitehtuurista.
tämä on nyt, jos olette käynyt sen arkkitehtuurikurssin tai sen ohjelmistotuotantoarkkitehtuurikurssin, niin me ollaan siellä puhuttu näistä tasomaisista arkkitehtuureista tai tämmöistä kerrosarkkitehtuurista, niin täällä on, se on niin kuin hyväksi havaittu, pitkään käytössä ollut tavallaan toimintatapa, että jos ajattelette tässä, että täällä alimmalla tasolla on ne tietokoneet ja verkot, ja sitten kun meillä oli se, äsken katsottiin niitä ominaisuuksia, niin heterogeenisyys oli yksi tämmöinen hajautettujen järjestelmien tyypillinen ominaisuus. Sehän tarkoittaa tässä kuvassa sitä, että täällä on erinäköisiä tietokoneita, erinäköisiä verkkoja, ja sitten jos ajattelee kompuutteria vielä, niin jos se jaottelee näin, että siellä on niin kuin se hard disk ja sitten on käyttis, niin sitten tämä käyttiskin vielä sit vaihtelee. Niin tavallaan niin kuin softassa on niin kuin sieltä varmaan ehkä viimeistään 70-luvulta havaittu se, että sitten nämä sovellukset, mitkä tässä Pinos on tässä päällä, niin nämä sovelluskehittäjät haluaisi toimia sillä lailla, että niillä olisi niin kuin standardirajapinta tähän järjestelmään. Riippumatta siitä, että onko siellä Windows-koneita, Linux-koneita, onko siellä Mackeja vai PC:itä vai jotain Raspberry-rautaa, niin softaheimot haluaisi aina, että meillä olisi ikään kuin standardirajapinta, että jotenkin saataisiin häivytettyä ne erilaisuudet sinne jonnekin. Ja se ratkaisu on tämmöinen välikerros. Eli tehdään kerrosmainen arkkitehtuuri ja sitten laitetaan siihen väliin tämmöinen kerros, mikä tarjoaa standardirajapinnan tänne ylöspäin. Ja sitten tähän kerrokseen me piilotetaan kaikki eri tavat sit toteuttaa riippuen, mitä siinä alla on. Eli tässä tämä platformi on tästä alin osa, eli siellä on se tietokone ja käyttis. Ja sitten täällä ylimmällä tasolla on meidän ne sovellukset ja palvelut. Sitten me laitetaan tähän väliin tämmöinen välikerros. Ja näissä hajautetuissa tätä välikerrosta kutsutaan termillä middleware. Eli tuommoinen middleware, minkä tehtävänä on maskata tavallaan tämä heterogeenisuus näillä alemmilla kerroksilla. Ja sen idis on tosiaan se, että koodarit täältä sovelluskerrokselta niin voisi aina käyttää samoja funktiokutsuja ja samoja protokollia, periaatteita. Ja sitten tämä middleware tavallaan hanskaa ne erilaisuudet, mitä nämä alla olevat kerrokset sitten tarjoaa. Eli tuossa tuon middlewaren tehtävä ja maskata se heterogeenisuus, sitten implementoida se kommunikointi ja resurssien jakaminen ja sitten tietysti ikään kuin tarjota tämmöisen, tiedä oikein miten tuon convenient, tämmöisen mukavan ohjelmointimallin, että toi nyt on niin kuin, ainakin nykypäivänä, jos ajattelette noita erilaisia web-frameworkkeja tai jotain muitakin frameworkkeja, niin se on aika tärkeänä osana se yhteisön tuottama tavallaan koodi ja se ekosysteemi, ja ne koodareita koittaa sitten houkutella sillä lailla, että asiat on tehty mahdollisimman helpoksi, eli tämmöinen convenient programming model. Eli tuossa on tuon middlewaren, onko tuo middleware-termi tuttu, oletteko aikaisemmin törmännyt, onko se tullut missään? Miltä kuulosti middleware? En ole ainakaan.
Midlevarea suoraan kuulu käytettävä. Okei, tämä on niinku tämmöinen hajautetuista mun mielestä lähtenyt tämä Midlevare, mutta nyt sitten se on pikkasen sen käyttö levinnyt, että jos teette vaikka Expressillä päkkäriä, niin Expressin dokumentaatiossa puhutaan Midlevaresta, mutta se tarkoittaa vähän toista asiaa. Joo, mutta välikerros on se suomennus olle Midlevarelle. Oliko tämä tämmöinen tasomainen arkkitehtuuri tuttu? Onko se tullut aikaisemmin? Tuommoinen niin kuin periaate noista kerroksista. On se varmaan joskus koulussakin näytetty, mutta on tuo aika tuollainen perusymmärrys. Joo. Tässähän periaatehan on tässä tämmöisessä kerrosmaisessa arkkitehtuurissa, että tämä yksi kerros täällä, niin se saa riippua pelkästään tästä alla olevasta kerroksesta. Se on niin kuin se tyypillisin. Eli jos ajattelee vaikka tätä Midlevarea, niin se riippuu tästä käyttiksestä, ja sitten jos katsoisi niin kuin alaspäin, niin se vaatii jotain täältä käyttikseltä, jotta se voi toimia, eli ne kutsut, mitä tästä menee yli. Sitten toisinpäin, jos katsoo ylöspäin, niin tämä Midlevare tarjoaa jotain palvelua tänne ylemmälle kerrokselle, eli se voi tolleen ikään kuin eristää, niin jos tämmöisen yhden kerroksen tämmöisestä tasomaisesta arkkitehtuurista eristää, niin siinä voi ajatella, että siinä on pari rajapintaa, on ne required interfaces, eli ne vaaditut rajapinnat, eli ne on niitä rajapintaa, mitä tarvitaan täältä alla olevalta järjestelmältä. Muutenhan se ei toimi. Sitten on tämmöinen provided interfaces, mitkä on sitten se rajapinta tänne ylöspäin. Eli se on niitä palveluita, mitä tarjotaan ylemmille kerroksille. Tämmöinen puhdas tasomainen arkkitehtuuri tarkoittaa sitä, että noiden kerrosten yli ei saa hyppiä. Ja sitten on olemassa myöskin sellaisia rakenteita, missä saa tavallaan hyppiä noiden kerrosten yli. Mutta tässä esimerkissä ajatellaan varmaankin niin, että tämä kerros riippuu vain tästä suoraan alla olevasta kerroksesta. Tämähän on tämmöinen myöskin tapa niin kuin hallita kompleksisuutta. Eli kun tehdään tämmöinen kerrosmainen arkkitehtuuri, niin me hallitaan sitä kompleksisuutta noilla kerroksilla. Eli täällä alakerroksilla niin on vaan niin kuin aika yksinkertaisia asioita, ja sitten tyypillisesti, kun mennään kerroksissa ylemmäs, niin sitten siihen tulee tavallaan niin kuin lisää älykkyyttä. No tuossa seuraavalla dialla on sitten vähän tarkemmin Midlevarea vielä avattu, että jos tässä oli, että mitä se niin kuin tarjoaa, niin tuossa diassa on sitten vielä vähän pohdittu sitä, että tosiaan se on ratkaisu siihen heterogeenisuuteen. Eli se on softakerros, ja se koodarille antaa tavallaan tämmöisen ohjelmointiabstraktion tai APIn, ja vielä niin, että riippumatta siitä, että mitä siellä alla on, jolloin sitten se heterogeenisuus, mikä liittyy verkkoihin, hardikseen, käyttiksiin, ohjelmointikieliin, ne piilottuu. Että tässä jos ajattelette tätä kuvaa tässä, niin täällä on verkko, sitten meillä on niitä masinoja siellä, ja sitten siellä on joko lokaali käyttis jokaisessa, ne voi olla erilaisia, ja sitten meillä on, tähän voi ajatella niin kuin tämmöisen Midlevare service-kerroksen näiden paikallisten käyttisten päälle, jolloin sitten, jos me ollaan näitä hajautettujen sovellusten kehittäjiä ja koodareita, niin sitten
meillä on vakiorajapinta riippumatta siitä, onko tämä Mac vai Windows, ja riippumatta siitä, että onko tämä Ethernetti vai joku muu valokaapeli tai muu. Eli sitten toi on se idis tuossa. No, eli ratkaisu tuohon heterogeenisuuteen on tämmöinen välikerros, middleware ja sen palvelu. Sitten toisessa on vähän avattu sitä, että mitä operaatioita se middleware tyypillisesti tarjoaa. Eli siinä on tuo ensimmäinen RMI, tarkoittaa Remote Method Invocation. Eli jos ajattelette, että meillä on tässä masiina A ja tuossa masiina B, ja täällä A:n koodissa me tiedetään, että hei, tuossa masiinassa B pyörii joku softa, ja siellä softassa on joku metodi. Me haluttaisiin kutsua sitä, niin tämä RMI tarkoittaa sitä, että miten me voidaan täältä masiinasta A kutsua jotain metodia, mikä pyörii masiinassa B. Eli toi on itse asiassa Javan käyttöön ottama termi, niin kuin tuossa näkyy, tuossa suluissa on noita eri teknologioita, millä niitä etäproseduurikutsuja voidaan toteuttaa, niin Javalla on tämmöinen RMI, mikä tarkoittaa Remote Method Invocation. Historia on mennyt sillä lailla, että noissa Unix-masinoissa, sanotaan, että 80-luvulla oli jo tämmöisiä RPC-valikoita. Tämä on Remote Procedure Call, tuo RPC. Eli tuo on niin kuin etäproseduurikutsu. Ja tuo proseduuri tuossa, tuo keskimmäinen beta viittaa siihen, että se on niin kuin funktio. Et siihen aikaan ei vielä ollut olioita, että siellä oli vain niin kuin funktioita. Ja sitten tuo RPC tarkoittaa, että täällä masiinassa B on joku funktio, ja se on ajossa, ja miten me voidaan kutsua sitä funktiota tätä masiinasta A. Eli etäfunktiokutsu RPC. Ja sitten 90-luvun alkupuolella, olikohan se 95 vai koska Java tuli, ja Javahan oli tämmöinen olioperustainen kieli, että siellä oli vain olioita. Ja sitten Javan kehittäjät ne ei halunnut, tai ne halusivat, että ne luokan sisällä olevat metodit, ne funktiot tai se suoritettava koodi, mitä sen luokan sisällä oli, että niitä ei sekoitettaisi noihin funktioihin. Ja sitten ne alkoi halusi nimetä ne uudestaan, ja se metoditermi liittyy niin kuin olioihin sillä lailla, että aika monesti oletetaan, että jos puhutaan metodista, niin se on jonkun olion ikään kuin metodi. Ja sitten jos puhutaan proseduurista tai funktiosta, niin sitten se on tämmöinen perinteisen ohjelmoinnin funktio tai proseduuri. Oletteko tavallaan törmännyt tuohon terminologian eroon noista proseduureista, funktioista ja metodeista, vai onko se teille kaikki niin kuin samoja asioita? Mikä teillä on fiilis noista termeistä? Aika hiljasta on. Toi on tavallaan se, ehkä sieltä tausta se, ja sitten kun se Java tuli, niin Javassa on myöskin tämmöinen etäteknologia, että jos tässä on niin kuin masiina A ja masiina B, ja molemmissa ajetaan Javaa, niin tuon Javan RMI-teknologian avulla, niin täältä masiinasta A voidaan kutsua jotain oliota, sen metodia, mikä on suorituksessa tuolla masiinassa B. Sitten tuommoinen korba on tuossa listattu myöskin, se on kanssa sillä lailla
pitkään ollut käytössä. Se on aika massiivinen, että se speksit on varmaan toista tuhatta sivua. Toi korva tarkoittaa Common Object Request Broker Architecture. Eli jos ajattelee Javan RMItä, niin tämä on etäteknologia, missä 2 Java-ohjelmaa voi keskustella verkon yli. Eli käytännössä voidaan kutsua metodeja, mitkä on ajossa toisessa koneessa. Mutta se on vain niin kuin Java-koodin välillä. Mutta tämä korva on sitten, tämä on vielä vanhempi kuin tuo Javan RMI. Tämä on semmoinen, että voi olla niin, että tässä masinassa B oleva koodi on tehty vaikka C:llä. Ja sitten täällä masinassa A, mikä kutsuu sitä, niin sitten se koodi on tehty jollain toisella ohjelmointikielellä, vaikka Visual Basicillä tai jollain Golla tai jollain muulla. Eli tuo korpa vielä piilottaa niin kuin sen ohjelmointikielenkin tänne Mitlevareen. Eli kunhan löytää vaan niin kuin oikeat kirjastot, niin saa sen. Ja niitä kieliä on varmaan, niitä on niin kuin 10, mitä tuo korpa tukee. Microsoftilla on tämmöinen tämä on vähän vanha teknologia, tämä DCOM, mikä oli Distributed Component Modeli. Tuossa nyt jotain on tuohon listannut. Ja sitten tämä viimeinen tässä on tämä gRPC, on tämmöinen Googlen aika uusi tulokas noissa etäproseduuritouhuissa. Mutta gRPCtä me ollaan tällä kurssilla sitten siellä varmaan loppuvaiheessa vähän tehty ja katsottu, että miten ne niin rokkaa tuon verkon yli. Tuommoisia operaatioita, eli voidaan kutsua metodeita, mitkä on ajossa jossain toisessa koneessa. Sitten on ryhmäviestintää, notifikaatioita, replikointia ja tämmöisiä. Tuommoisia palveluita tuo Mitlevare sitten tarjoaa. No sitten siellä tarvitaan jotain palveluja, että tehän nyt olette, jos te teette niin kuin, työasemasoftaa ja teillä on se source-koodi siellä, niin teillähän on opetettu siellä ohjelmoinnin perusteissa, että ne muuttujan nimet pitää olla yksikäsitteisiä, riippuen sitten vähän scopeista, että onko se funktion sisällä vai tiedoston sisällä vai globaalisti. Ja sama sitten funktion nimet pitää olla yksikäsitteisiä. Ja sitten, että mitä se funktion nimi oikeastaan tarkoittaa, niin no tästä nyt en ole ihan varma, mutta käytännössä niin aika monesti on niin kuin sanottu, että se funktion nimi on sen funktion ensimmäisen käskyn osoite. Ja samaten sitten joku osoitin johonkin muuttujaan, tai se muuttujan nimi on sen kyseisen muistipaikan osoite. Mutta sitten kun me otetaan tähän kuvaan mukaan tämmöinen hajautettu näkökulma, niin jos meillä on tässä masinassa A joku ohjelma ajossa, niin siellä on se osoiteavaruus. Niistä löytyy ne funktiot, eli niillä funktioiden nimi on se funktio alkuosoite, joku muistipaikka jossain, niin silläkin on joku osoite. Niin tämä hommahan muuttuu sitten ihan täysin, että kun meillä on tässä masine B ja sillä on oma osoiteavaruus. Ja vaikka me käynnistettäisiin se sama ohjelma tänne koneeseen B kuin tässä koneessa A, niin ne osoitteet voitte olla 100 varmaa, että se joku funktio ei mene samaan osoitteeseen täällä, tyypillisesti täällä masinassa B. Täällä tulee kaiken näköisiä tämmöisiä vaateita, jolloin me tarvitaan tämmöisiä palveluita kuin nimipalvelu, että miten me löydetään se kone tuolta verkosta ja miten me sitten niitä funktioita, millä nimellä niitä sitten kutsutaan. Ja sitten on tietoturva-asiat, transaktiot ja sitten on tämmöiset persistentit ja muistit, eli siellä tulee tämmöisiä asioita vastaan.
No sitten, mitäs rajoituksia täältä middlewaresta tulee? No siellä on sitten tiettyjä sovellustason vaatimuksia, niin ne pitää niin kuin hylätä, jos ei niitä voi niin kuin toteuttaa kaikissa järjestelmissä. Tuommoinen sieltä voi tulla. Sitten ehkä viimeisenä tuossa on sanottu tämmöinen niin kuin end-to-end-argumentti. Ja me tarvitaan sitä tavallaan tämmöiseen luotettavaan kommunikointiin. Eli tämä sovellustasolta, application level, me halutaan luotettava kommunikointi. Jos mä kutsun tuota funktiota tuolta masinasta B, niin mä haluan, että okei, ensinnäkin, että se kutsu menee perille, ja sitten kun se suoritetaan täällä masinasta B, se funktio tai proseduuri tai metodi, millä nimellä sitä kutsuu, niin sitten kun se palauttaa jotain, niin sitten se paluarvo tulee luotettavasti myöskin takaisin. Eli tämmöisiä Tuossa on vielä toinen dia tästä middlewaresta, eli tässä on nyt todettu tavallaan sitten, ehkä tuosta edellisestä kuvasta otettu nyt nuo masinat A ja B, idea tässä middlewaressa on, että me voidaan tuoda niin kuin sama ohjelmointirajapinta näille sovelluksille, riippumatta siitä, että mitä täällä alla on. Ja tuossa nyt sanotaan, että tämmöisessä avoimessa middleware-pohjautuvissa hajautetussa järjestelmissä, niin nämä protokollat jokaisella middlewaren tasolla pitää olla samat, ja sitten nämä rajapinnat. Eli käytännössä se, mitä nämä middleware tarjoaa, niin sitten on sama ohjelmointirajapinta riippumatta siitä, että mitä täällä alla on. Ja tuossa vielä todetaan, että jotkut middleware-järjestelmät on ohjelmointikielispesifisiä, eli tuossa äsken kun oli tuo Javan RMI, niin se on niin kuin Java-spesifi. Eli sama rajapinta Javalla, mutta täällä alla olevat asiat voi vaihtaa. Mutta jotkut on sitten sellaisia, mitkä tukee niin kuin useita ohjelmointikieliä. Toi Korba nyt ehkä siitä esimerkkinä, ja sitten toi gRPC, mikä on se Google Remote Procedure Call, ne on ehkä semmoisia, mitkä tukee useita ohjelmointikieliä. Sitten tietysti jos ajattelette, että miten se funktiokutsu siellä prosessorissa suoritetaan, että miten ne input-parametrit välitetään sieltä kutsuvasta funktiosta sinne kutsuttuun funktioon, ja miten se paluarvo palautuu, niin sitten kun me mennään niin kuin eri ohjelmointikieliin, niin silloin meidän tulee tämmöisiä ongelmia, että miten ne parametrit välitetään ja miten ne paluarvot siellä tulee takaisin ja kuka siivoo pinon ja kuka varaa muistia ja näin. Niin tämmöisessä middleware, mikä tukee useita ohjelmointikieliä, niin ne asiat pitää jotenkin ratkaista. Sitten tietysti, jos ollaan yhden kielen sisällä, niin kuin tuossa Javan RMIssä, niin sitten mennään niin kuin Java-tavalla. Eli funktiokutsu tapahtuu sillä lailla, kun se nyt Java-kielessä yleensä tapahtuu. Eli tämä tulee niin kuin selkeästi niin kuin vaikeampia asioita pohdittavaksi, ja sitten sellaisia asioita, mitä tuommoisessa perinteisessä työasemaohjelmoinnissa, jos mennään niin kuin yhdellä kielellä, niin ei tarvitse oikeastaan miettiä ollenkaan. Mutta se hyvä puoli tässä on sitten se, että näissä hajautetuissa järjestelmissä niin meillä on tosiaan tämmöinen middleware-palikka siellä sit mukana, mikä sitten tarjoaa meille tällaisia palveluja. Ja sitten oikeastaan toinen hyvä puoli näissä middlewareissa tai hajautetuissa on tavallaan se, että tuossa äsken mä puhuin siitä, että jos täällä on joku ohjelma ajossa ja se haluaa kutsua täältä toisessa koneessa olevaa softaa, mikä on ajossa,
se koodi, mitä me tarvitaan niin kuin siihen funktiokutsun tekemiseen, ja sitten se koodi, mikä me tarvitaan, että me saadaan se paluuarvo täältä takaisin, niin se voidaan tosi pitkälle generoida automaattisesti. Eli näissä kaikissa Sunin RPC:ssä, Korpassa, Javan RMI:ssä, tuossa T-Comista mä en muista, mutta luultavasti siinäkin oli, ja sitten Googlen RPC:ssä, niin meillä on työkalu, me kerrotaan se rajapinta, että tuommoinen sinne menee ja se palaa. Meillä on työkalu, mikä generoi sitten ne funktiot ja mitä siinä niin tarvitaan. Se on niin kuin se hyvä. Mutta toki se on niin kuin, sanotaan, että kertaluokkaa kompleksisempaa kuin tämmöisen perus työasemasoftan tekeminen, jos pitää verkon yli mennä. Mutta hei, nyt kello on jo 10 yli. Mä en viitsinyt keskeyttää tätä arkkitehtuurista mallia niin kuin softan näkövinkkelistä. Tuleeko tästä jotain kysymyksiä? Niitä voi miettiä tuossa kahvitauon aikana. Pidetään nyt tauko. Mulla on 10 yli, niin jatketaan sitten niin kuin vartin päästä, eli se on sitten 25 yli.